Terve! Taas pitkästä aikaa video, eli muutama viikko on tullut tehtyä. Niin... Joo, tämä alue tulee läjitysalueeksi. Tää on aika pieni puustosta. Pieni puustosta mettää tuo. Sen takia tämä vedetään aukoksi. Et ei oo nyt tässä ihan hetki, ei oo. No eilen nyt ei yhden auko itse asiassa hullujen huoneen vieressä melkein. Tai no ei se nyt enää hullujen huoneeksi sanottu. Mielenterveysyksikkö tai mikä sit on nimeltäs, että semmosen vieressä melkein oltiin eilen, ettei ollut montaa kymmentä metriä, siihen ei olisi ollut matkaa. Kun alkaa pääs rakaamaan, niin olisi ollut nopea reissu sinne. Lakko on kestänyt nyt. Onko nyt sit 7. viikko menossa? Alkaa vähän niinku hommat vähenemään, et onneksi nyt päästiin eri firma leipiin nyt tekemään näitä, ettei muuten oltais oltu jo viikkokaupalla kotona, et sen verran paljon vaikuttaa. En tiedä millain muualla päin Suomessa sit on töitä, mutta kyllä se nyt aika paljon ainakin meillä on vaikuttanut. Ja tulee vaikuttamaan vielä pitkällä ilmeisesti syksyyn asti, että kevät tulee ilmeisesti, puhutaan niin paljon teitä varsille. Aika hiljaa ne tulee olemaan. Suomi voitti olympiakultaa jääkiekossa ja hiihdoista tuli muutama mitalli. Mulla pyöri tuossa taustalla, kun oli töissä, niin pyöri jääkiekkoja. Siitä tuli taas kauhean itkupotkuraivari tuon yhdessä paikassa, mutta tuo se on kiva härnät välillä näitä tosikkoja. Lunta tuli eilen ihan niinku aivan täysin vaakasuoraan kyllä alas eilen, kun olisin joku läjitysalue tai joku tämmönen, se eilinenkin leimikko oli. Vaikka oli paljon oli asutusta ympärillä ja pyörätietä ja kaikkea mettäpolkua meni ristiin rastiin, mutta en ainuttakaan lenkkeilijä kyllä nähnyt, että kyllä sen verran hyvin tuli sitä lunta alas. Alkaa tuo pohjoisis ilmeisesti kans ole aika, jos oikein on vähänkään ymmärtänyt, niin alkaisi pikkuhiljaa riittämään. Siellä on koneella alkaa menohalut pikkuhiljaa loppumaan. Ei enää pian tahdo renkaat näkyy, kun kusketaan eteenpäin menemään. Alkaa olemaan näillä polttoainehinnoilla aika halpaa touhua, kun väkertää menemään. Puuautoilla on ollut varmasti kans mielekkäät kelit ajalla, kun viime viikko tuli vettä ja sitten oli vähän pakkastöisiä. On ollut varmasti mielenkiintoiset kelit ajelle. Toivottavasti ei kauhean moni ole
ojapohjalta löytänyt päivän aikana itteestä. Tai jos on, niin toivotaan, että ainakaan on mitään pahempaa sattuu. Vahinkoin vain sattuu. Yhden kerran nostanut puuauto siitä aikaa 100 vuotta. Niin, ajokoneen kanssa tietysti eka kuorma pois ja siitä sitten nosto-operaatio, mutta se oli siinä mielessä, oli niin paljon lunta, jos sai kiikosta suunnalla se silloin oli. Niin oli niin paljon lunta silloin oji siellä joka paikassa, että se kaatui koko pötkösen ojaa ja toi. Mut niin paljon oli lunta, et ei oisko peilikään vääntynyt. Se pehmensi niin jumalattomasti sitä alastuloa, kun sen ojaa menemistä. Ei onneksi sillä reissulla käynyt silloin mitään. Katsotaan kuinka kauan nämä työt. Nyt on saatu kyllä koko ajan painaa menemään, että ei ole nyt sillä lailla mitään rajoituksia tuurikaverille itsellä tullut. Lomautus, varoitus tuli tai paperi, että lomautuksia jossain vaiheessa, jos ei homma muutu, niin varaudutaan ja aletaan. Ja tietenkin pakkokin, kun ei vaan leimikkoja ole. Ei ole paljon vaihtoehtoja. Koneen kanssa käytiin hallilla. Hallilla yksi perjantai vuorovaihdolla meni yhden aikaa, me vaihdetaan perjantaisin vuoroja. Meni siinä työmaalla pääsi, niin tuurikaveri siellä kädet rasvastua, etsii venttiilipöydän ja tuosta nosturin välistä letkupuottoa. No eipä sitä siinä ihmeemmin ruvettu edes etsimään, kun todettiin, että parempi, että viedään hallille, maanantain kattellaan. Ja maanantain, kun ruvettiin availemaan kaikki luukut ja spiraalit ja kaikki oltiin vähän niin kuin pois saatu ja ruvettiin käyttää konetta, että mistä vuottaa, niin vittu se oli. Venttiilipöydältä yksi tulppa mikä vuosi, no tietysti se nyt pestiin pari kertaa ja ilmapaineen kuivattiin ja sen jälkeen vasta ruvettiin käyttää. Tuskin sitä siellä mettässä nyt olisi edes löytynyt, vaikka oltaisiin sitä sieltä etitty, kun ei osattu, ei niin kuin yhtään ollut tietoa, että sieltä ylipäänsä, kun ei yhdessäkään vanhassa koneessa ei ole tollaista. Tuommoinen mikään tulppa ruvennut vuotamaan. Olematon tulppa ja sen takia vietiin halliin. Kyllä se vähän rupesi itseä siinä nyppimään, ettei jumalauta eikä totakaan olisi voinut täältä mettäs nyt sit löytää, mutta mettäs löytää sitä vuotoa. No, se oli semmonen työmiehen perjantai se. Joo, hullujen huoneella olisi ollut. Tai niin, sori, mielenterveysyksikkö tai joku vastaava. Olisi ollut juu kyllä lyhyt matka, kyllä mä sitä naureskelin. Et kerrankin kun olisi likin, ei ollut nyt vielä pääkupoli niin
niin sekaisin, että moni nyt varmaan on kyllä sitä mieltä, että tota, parempi kuin menisi siinä pysyvästi. Kokeillaan seuraava kerran, jos mennään viereen, että alkaisiko sitten ole sen verran pehmeä jo päästä. Pehmeet ne on päästä, kyllä jo, mutta ei ihan vielä ilmeisesti tarpeeksi. Ja onko muille, jos nyt joku motokuski näitä nyt ylipäänsä kattelee, niin tota... Niin. Meillä on sinisi ikkesundi laippoja, niin tota... Onko muilla tota... Meneekö kärkipyöriä millain? Tuntuu, että tässä nyt... Tässä nyt on mennyt jonkin verran, eikä ole montaa päivä kaksi välillä sahattu, niin on kärkipyörä lentänyt Hornatuuttiin. Eli kun on kuitenkin ollut pieni puistosta mettää, ettei niinku... Ei ole sitä millään tavalla taiteltu tai kärkipyörät on vaan jostain syystä antanut kauhean helposti periksi. Eilen meni itsellä kärkipyörä, niin tota, vaihdoin laipaa. Ja meillä on nyt 7-5 laippoja tässä, kun näitä pieniä puita tai mettiä ollaan tässä tehty. Vaihdoin laipaa, ihmettelin, mikä jumalista, koko ajan tahtoo pomppia ketju pois laipasta. Varsinkin jos oli kauhean tosi pientä puuta, niin ei millään tahtonut pysyä. Uuri kaveri tänään sit samaa kyseli, että pomppiko paljon ketju pois. Ja se laippa mikä siellä oli, niin se oli vääränlainen laippa, että siinä tarvii olla leveämpi kärkinen tuo mikä menee ton sahakotelon päähän, niin tota, ei se ollutkaan oikea laippa. Tänään ei ole sit kyllä, ei ole sit taas sitä ongelmaa tietysti ollut, kun laippa vaihdettiin. Saas nähdä, mitä probleemia tästä tulee nyt sit Putinisin Ukrainaan lähtien. Kuinka paljon nämä pakotteet vaikuttaa tähän nyt, kun turpeet ja ne ajettiin alas. Tuleeko äkkiä nyt poikkeuslaki, että turpeen tuotannot sun muut pikkasen nopeammin käyntiin, että saadaan oma tuo varaisuusaste vähän paremmaksi. Voi olla, että se tuontitavara nyt ehkä vähenee sieltä Russiani suunnalta nyt hetkeksi ainakin. Aika mielenkiintoisia aikoja nyt senkin siinäkin mielessä nyt eletään, kuinka paljon vaikuttaa polttoaineen hintaa taas sitten taas negatiivisesti, että kaikki vaikuttaa nyt taas sitten kaikkeen. Tähän nyt kun lyödään nyt sitten vielä muutama isompi ongelma, niin tämä alkaa olemaan niin kuin naula arkkuu monella firmailla, jos tähän
paljon aletaan jotain. No, katsotaan mikä. Mitä aika tuo tullessa? Joo, tehdään nyt tämmönen lyhyt video. Lyhyt video tällä tiistai. Tiistain kunniaksi. Ei ihan täysi unohdu. Unohdu nämäkään videot. Eikä nyt ole kyllä oikein ollut mielenkiintoa. Mielenkiintoa nyt tehdä. Vaan on hyviä, ihan hyviä leimikoita tossa ollut, et ei. Ei sitä voi kieltää, mutta joo, toivotaan, että lakko loppuisi. Lakko loppuisi pikkuhiljaa ja saatais niinku jonkinnäköistä normaalia rytmiä. Nyt ei tietenkään ihan hetkeen päästä käsiksi, kun tää nyt vaikuttanut niin pitkää jaksoa jo tämä tauko, mutta joo, semmonen. Ollaanpa taas kuulolla ja niin päin pois. Terve!